Naiset ja herrat, koska seurakunta koskettaa ihmisen elämän kaikkia osa-alueita, niin myös Porin helluntai-seurakuntana me halutaan olla paljon muutakin kuin vain pelkästään Jumalan palveluksia ja pelkästään vaan sitä raamatun opetusta ja pelkästään vaan rukoilemista. Nämä on ne yleiset mielikuvat, mitä seurakunnassa yleensä on. Noiden hyvien asioiden lisäksi meillä on teille tänä iltana aivan erityisnumero. Ja sehän on loistava keskiviikko Goes Art Gallery, taidearviointia. Tervetuloa mukaan. Nyt jos saadaan vähän valaistusta, niin minä selitän, mistä on kysymys. Meillä on täällä tänä iltana ihan teitä varten, juuri sinua varten, 4 kappaletta erilaisia taideteoksia. Ja niin kuin kaikissa taidegallerioissa ja arviointitilaisuuksissa, niin me käydään ihastelemaan noita 4 taideteosta. Ja me yritetään löytää niille jonkunlainen hinta ja miettiä vähän, että mitähän ne saattaisi tuolla Kontulan katukaupassa maksaa, kun niitä lähtisi myymään. Ja pidemmittä puheitta, hyvät naiset ja herrat, meidän ensimmäinen taideesineemme paljastuu täältä. Dan, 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 dan. Ta-ta-daa. Jaha. Se on tämmönen jonkun sortin lumiukko. Ja sen on tehnyt, täällä on signeeraus, on joku Michela sanoo vai? Eiku Miika Aalto! Miika, sä et ole tehnyt tän lumiukon? Kyllä. Mitä? Se on kyllä kynttilä. Kynttilä? Miika poika, mä näen niin selviysin, kun Miika poika pyhäkoulussa on pienenä piirtänyt kynttilä ja nyt sitten kaivannut sieltä naftaliinista muiden lapsuusmuistojen seasta sitten kynttilän meille tänne. Ja nyt jos Satakunnan ja Porin huutokauppakeisari lähtisi tästä hihavakiolla veikkaamaan, paljonko tosta saattaisi tuolla Ulvilan katumarketissa saada, niin mä arvioisin, että siitä ehkä joku näkönsä menettänyt iäkäs rouva saattaisi kehysten takia ehkä äkkiä 5 maksaa, jos lähtisi tätä kauppaamaan. Mutta katsotaan, mitä meillä on täällä seuraavaksi. Ei jäänyt tuohon jumimaan. Seuraavaksi meille paljastuu täällähän on ihan oikea aaltomaljakko. Onko tääkin Miika sun tekemä? Ei oo vissiin, ei. Tämmönen aaltomaljakko. Mitähän mä sanoisin? Tää näyttää ihan ehjältä kaikin puolin ja kyllä kovasti haluaisin tämän keskiviikon kauppaan saada tänne kirkolle. Ja jos tällaista lähtisi myymään tuolla jossain katumarketissa, niin kyllä mä sanoisin, että siellä on oikein Alvan signeeraus pohjassa. Se on suunnitellut tämän maljakon ja kyllä tästä äkkiä joku 50–300, riippuu vähän siitä millaisella kaupankäyntitunnilla oisin, niin saattaisin kyllä jotain uskoiselta vetästä. Mut sitten, hyvät naiset ja herrat, aivan spesiaali juttu juuri sinua varten tänä iltana. Turvatoimiamme on kiristetty, sillä vain täksi viikoksi olemme saaneet suoraan Pariisista Louvren taidemuseosta Leonardo da Vincin, tuon keskiaikaisen vapaamuurarin omin käsin tekemän version kauniista naisesta, hyvät naiset ja herrat, Mona Lisa. Jos tätä taulua lähdettäisiin myymään tuolla Ulvilan katukaupassa, niin tämmöisen taulun arvo, sitä on vähän vaikea määritellä, koska tätä taulua ei ikinä tietenkään tulla missään myymään. Mutta se me tiedetään, että alta 100 miljoonan euron tätä taulua ei myytäisi. Joku ulvilalainen saisi pulittaa tästä maksimissaan, tai enimmillään jopa 100 miljoonia euroja. Pistetään se takas tuohon, ettei. Meillä on vakuutukset maksut maksettu, että ei mitään hätää, että Louvre saa omasta kyllä. No niin. Maailmassa on miljoonia ihmisiä, joiden mielestä tämä taulu on mittaamattoman arvokas taideesine. Varmaan monien mielestä maailman arvokkain taideesine. Suomesta löytyy varmasti tuhansia ihmisiä, joiden mielestä tämä Alvar Aallon suunnittelema aaltomaljakko on arvokas taideteos.
Miikan vaimo Heidi on varmaan sitä mieltä, että tää taulu on vähintäänkin söpö. Mut hyvät naiset ja herrat, meillä on vielä yksi taideesine. Voisitteko tuoda sen sieltä jo valaistusta hieman tänne ja sieltä meidän illan viimeinen esineemme saapuu sieltä turvamiehemme Jussi Elon vahvoilla käsivarsilla. Kannattaa katsoa tuon taulun siinä. Ja mitäs meillä onkaan täällä viimeisenä taideesineenämme, hyvät naiset ja herrat? Jessica! Tiesitkö Jessica, että säkin on eräänlainen taideesine? Tai ainakin vähintäänkin taideteos. Kiitoksia, voit mennä paikaksi meitä. Hyvä ystävä. 100 miljoonan taulu suoraan Pariisista Louvren taidemuseosta. Se voi mennä rikki. Siihen voi joku heittää spraypullolla töhryä päälle. Sitä yritetään puhdistaa. Likaisena sen arvo romahtaa. Jos tuon Alvar Aallon suunnitteleman maljakon tiputtaa tuohon seurakunnan kivilattialle niin kuin nuorisopastorin läppäri, niin sen arvo on mitätön. Mutta jokainen ihminen, likaisenakin, me ollaan mittaamattoman arvokkaita. Vaikka synti on liannut meidät ja sen aikaansaannokset näkyy jokaisen meidän ruumiissa ja meidän elämässämme, niin se ei poista sitä, että meidän, jotka ollaan ainutlaatuisia, uniikkeja taideteoksia, vaikka olisit identtinen kaksonen, niin sä oot ainutlaatuinen. Meidän taiteilijamme, sen joka on tehnyt meidät, hänen silmissään jokainen meistä on mittaamattoman arvokas, likaisenakin. Saanko pyytää bändiä tänne lavalle?